Miten ne häät meni tai ne silloin? No hääthän meni hyvin. No miten kännissä olitte? Halo? Halo? Niin? Niin. Oot sä juonut paljon? No. Rafaelin enkeli on damn! No meillä... Arnettileitä, heippa! Mä menen siirtäs. Moi moi! Älä nyt! No halo. Oot sä jälleen koneella vielä? Oo. Jaa. Ota. Ha? Kyllä mä... Ootas, mä otan Kajarille. Mä otan vaan... Sanota. No mitä? No. Joo. No mutta jos koneella menee. No ihan hyvin, mitäs sul menee? No ota. Kylmä keskiolut. Äkä helvetin hyvää. Paljon se on vielä juomista jäljellä? No en mä juonut mitään. No, et oo juonut mitään? Tästä välissä. No niin. No niin, monennäköiset huomen lähes. Häh? Monennäköiset huomen lähes tulee takaisinpäin. No, anna yskin mukaan, niin... Ehkä... Viikon päästä. Viikon päästä. En minä tiedä. Toi juoma löytyy niin paljon, että... Paljon sä oot nyt juonut? No ehkä ylihuomenna ehkä. Talvi kerran kappossi. Soitti meille. Mitä? Kuka soitti? Olisiko 9:30 Ainakin sä aamulla herätit, mutta sä olit ihan vitun kännissä. Sitten mä etsin pysynyt. Jumalan tuommoinen kalja, että kestä se lipstää päässä. Joo. Ani, monait sä muuten? No. Mitä? Mä oon muuten kaadon veneenkin tänne. Näytti kännissä seerailemaan. Onnis. Ainakin puoli sääli. Mulla on huppari ihan märkä toinen turvakenkä. Noni. Ja mä vähän turin kännissä. No joo. Täällä Keski-Suomessa. Ja jos muuten arvaa, mutta yhtä juttu. No. Miuluakka. Mitä? Just. Ai sulla on nakka, miten se? No katokaa vasenpookista. No kyllä mie katoin. Kuinka usein meinaat ajaa katsomaan? Meillä on semmonen juttu, että vuoron perä vähän niinku. Vuoron perä vieras. Okei. Voiko se käydä tuolla kellarin puolella kaake kylmä kalja? Oho. Arvo muuten mitä? No. Onasa. No. Me käytetään Paskala. Mitä? Tuolla sellille. No hieno homma. Mikä on? Joku selli. Tullut Paskala siellä. No. Kaikki kiinnostaa. No mä oon sanonut kaikille, että missä mä oon käynyt Paskala. Sieltä mä minua haikelee sinne päin. Ei. Niin paljon. Voi et siellä, että mä käyn tuolla Paskalla, mä oon käynyt tuolla ja mä oon käynyt tuolla. Mut tässäkin Paskalla. Ne. Nukahin. Ei kun oli ruokamikros piti mennä. Nyt ei se pala. Ruoka. Juu juu. Mä eteen nää puolirakan nauhaa. No. Nyt vaan niinku maakkurri, et voidaan tuoda vähän kytelle päälle. Juu. Vähän niinku
Joo. Annan terveisiä. Joo. Ei siellä vastata, joo! Siellä vastata tunteella. Miten mun tulla? Anna varmaan Ei meillä kumoussenkaan! Älkää huutako, älkää huutako. No. Mitä puhelin? Tässä on eteen johtaja. Johtaja Ketäläinen. Ketulla. Ei tee. Niin. No onks se komppari lämmin? Makruloota lämmitin. Joo. Maniro, ei vaan... Kolopallot kelpaa täälläkään päin. Mitkä? Kolopallit. Ootko koittaa myyvälit vai? Vaikka kuin monelle. Ei kelpaa. On ne liimat. Ei kelpaa. Ei se aina Isukillekin. Vaikka se onkin kännissä, niin ei kelpaa sillekään. Golfpallo. Ei kukaan tarvii golfpalloja, koska kukaan ei golfaa. Se on huono business, niin. Sä teet sutenööriksi. No, ponaistu muuten. Puhutaanko sutenööriksi? Molemmat. Miksi perkelee? Ne tienaa paljon. No, tienaa paljon. Mulla on idea. No, Tähän sun muijasta rekkakuskien vaimo. ei mitään riitä. Eikä se kuullu. Mulla on kainen päällä. Moi perkele. Sekin kuulee. Nyt on semmonen juttu, että mullakin on